Tervetuloa taas Kalevalaislinsut-kanavalle. Tässä laatikossa on ritsa, jonka tilasin Prosot Katapultsilta. Ja olen tämän ritsan tilaamista miettinyt jo 2-3 vuotta, mutta aina se on jäänyt väliin jostain syystä. Ennen kuin nyt sitten vihdoin viime. Ja mikäs täältä löytyy? Kumisettiä. Puuvillapipo. Prosot Katapultsin logolla. Itse ritsa. Ja muuta sitten olekaan siellä. Katsotaanpas miltä se pipo näyttää. Pipollahan täällä löytyy aina käyttöä. Ja sitten itse ritsan vuoro. Tämä ritsa on siis Taurus. Bill Haysin design, alumiinista valettu ja pulveri maalattu. Erittäin nätti ritsa. Ja tuntuu hyvälle kädessä. Leveltä tällä haarukalla 98 milliä. OTT-kärki on 20 milliä. Ja TTF 30 milliä. Pituutta tällä on 140 milliä. Ja paino 310 grammaa. Ei yhtään terävää reunaa löydy mistään. Nyt pieni koko vertailu Minitauruksen kanssa. Minitaurushan on pelkkä TTF-versio ja siinäkin on 30 millinen toi mitoitus. Haarukkaleveys Minitaurus on 80 milliä, eli 20 milliä kapeampi kuin tuolla isolla Tauruksella. Korkeutta Minitauruksesta 25 milliä, eli 15 milliä pienempi kuin iso Taurus. Muutenhan muoto on aika sama. Seuraavaksi vertailu Scoutin kanssa. Scout on pituuden puolesta 5 milliä pidempi. Ja haarukkaleveys Scoutilla on 100 milliä ja Tauruksella 98.
tässä olisi nyt taurus sitten ampumavalmiina. Kumina Sniperslingin Superfast Latex 07 paksuu 250 kavennuksella 8 mm teräskuulaa varten. Kahvaan kääri vähän kummia, että saa paremman otteen, kun tuntuu vähän liukkaalle tämä kahva. Ja ei kun koittamaan. With nice. Ja mitä mieltä tauruksesta? Hyvä ritsa, ampuukin näköjään hyvin. Hieno muotoilu, hyvin viimeistelty, yksi pien kaunisvirhe löytyy, eli tuossa kohtaa. Mut jos verrataan minitaurukseen, niin ampuessa, jos olet tottunut ampua minitauruksella, niin suurin ero on tämä kohta tässä. Minitauruksella on kunnon pinch grip otettu tuossa ja sormet tosiaan lukittu sinne kunnolla. Kun taas sitten isolla tauruksella nämä on vinot. Ja sen takia tämä kumminkin laitoin tuohon, saisi pitävämään otteen. Mutta tähänkin tottuu.